Kaverit ei. Miten pääsee noin vapaasti vetämään? Ei toi oo laitaa tos hommas. Jätkä ei. Lauluja, leikkiä, pallo ylös. Lämmittele. Lauluja leikki. Pallo ylös. Tuu kakkonen tänne keskemmälle roikkumaan. Älä roikku siellä laidassa. Ylös. Heti ylös. Hyvin tuli vastaan, hyvä. Miten siellä roikut siellä laidas, vittu? Keskeltä ylös. Kaverit ei oo. Apu jo. Ja menee jo. Tila on! Menee jo. Menee. Tila on! Mei. Hei! Nuori. Apuja jätkä. Tapuja. Apuja. Laina ajois, näin on. Aja ukko. Ukko jo. Aja. Vie ukko, älä jännelonen seisoo. Pelataan lujaa ja juostaa.